Hei, olen Lilli. Olen ollut Pompuksessa 31 vuotta töissä. Somistelen tässä paraikaa kevään uutuuksia ikkunaan. Hei, mä oon Pia. Ja meille tuli aika ihana laatikko tavaraa itse asiassa. Ja mä teen semmoista työtä tällä hetkellä, että jokainen tavara pitää tarkistaa. Että menee lähetyslistojen kanssa mukaan oikein, että mitä on tilattu. Ja sen jälkeen, kun kaikki on täsmää oikein, jokainen vaate pitäisi höyryttää ja asetella myyntiin esille. Moi, mä oon Kirsi. Mä oon Pompuksessa töissä. Oon ollut 5 vuotta vaatealalla. Keväänä juhlitaan näköjään ihan Suomen 100-vuotiasta taivalta. Tummansininen on tosi voimakkaana. Printtikuosit jatkaa yhä edelleen. On taivaansinistä, tummansinistä. Kaikkia saa yhdistellä. Moi, mä oon Henrik. Kokoan tässä just kirjanpitäjälle aineistoa viime kuukaudella. Mä hoidan siis täällä näitä talouspuolen asioita ja viihdyn oikein hyvin täällä toimistossa näitä tehdään. Uusi kanta-asiakas Härmästä ilmeisesti. Tälle päivälle ohjelmassa pitää suunnitella seuraava lehti-ilmoitus. Järjestetään tuossa tuollainen varaston siivous. Mä en ole itse tähän nyt vielä niin tyytyväinen, vähän liian vappunen fiilis tulee tosta, pitää se hifistellä vielä tänään valmiiksi. Se, miten tämä ala on muuttunut tässä minun työsuhteen aikana, on se, että ennen oli selkeät sesonkirajat. Ei ollut heti toimitettavia vaatteita, että nykyään ympäri vuoden tulee koko ajan uutta. Ja toinen on semmoinen, että ennen oli sanotaan nyt nuorille ja vanhemmille, mutta nykyään ikää, niin kaikki ostaa saman tyylistä vaatetta. No, parasta tässä työssä ehkä on asiakkaat ja sitten semmoinen onnistumisen ilo, eli tarkoittaa sitä, että asiakas tulee ostamaan esimerkiksi juhlavaatetta tai mitä tahansa vaatetta, ja kun me löydetään se, mikä miellyttää molempia, sekä myyjää että asiakasta. Koska mullekin mä oon ollut täällä 13 vuotta nyt töissä, ja niin ensimmäinen oppi, mitä Marjatta Kosonen mulle opetti, että asiakkaalle ei saa valehdella. Ja se on oikeastaan pitänyt koko tämän ajan semmosena lankana minulla. Eli se on ollut semmonen, mitä on noudattanut oikeastaan aina, ja se on toiminut mulla ainakin tosi hyvin. Eli mä oon saanut semmosia niin sanottuja omia asiakkaita, jotka hyvin mielellään tulee myös minun tykö uudemmankin kerran, että meillä löytyy semmonen yhteinen sävel niin sanotusti.